Hieno nosto oli. Noin. Noin. Nyt siirrä se käyntiin sitten. Tai keventele vähän aikaa. Keventele vaikka kierros, niin sitten siirretään se. Sitten otetaan se kävelemään. Keventele vaan. No ja sitten taivutat sitä edelleen ihan pikkusen siihen sisälle. Ja teet sillä sisäohjalla sitä vedät ja päästät juttua. Noin. Ja sitten kun se jää sinne, niin sitten oot sillä sisäohjalla ihan hiljaa. Kohta me lopetetaan. Pääsette leikkimään. Mä en ainakaan jaksaisi tajuta noin kauan. Niin. Veden ja päästä. Niin. Se on vaikeeta toi ratsastus. No, mutta kyllä se on ihan kivaa. Oo. Se on ihan kivaa sitten, kun se heppa menee silleen, kun haluaa ja tulee semmonen hyvä tunne. No ja taaksepäin Minni. Tai oo pystymässä. Hyvä. Taivuta edelleen. Noin. Nyt ratsasta vaikka tästä radan poikki ja vaihda suunta. Tai et ehdi enää. Jatka ravissa vaan. No varmaan. Sitten tuu koko rata leikkaa. Ja vähän reipastat sitä ravia siinä. Ja samalla et päästä sieltä edestä sitä löysäksi. Oikein hienosti meni. No ja taivuta sisään. Nyt jo. Nyt jo. Sisään. Hienoa. Hienoa, hienoa. Mä saan sulle hienon videoklipin tästä sitten tehtyä. Noin, vähän kevennys. Taivuta vähän sisään. Sisäohjalla vedä ja päästä ja vedä ja päästä ja vedä ja päästä. Ja ravi jatkuu. Hienoa. Vedä ja päästä. Älä päästä sitä sellaiseksi löllöksi. Taivuta sitä sinne sisälle. Hienoa. Sitten se liikkuu niin oikein päin. Ja jää kuuliaiseksi ensi kertaa varten. Hyvä. Ja sitten kun se on siinä nätisti, niin sit pidä käsi paikalla. Noin. Hyvä. Tosi hyvä. Nyt siirrä se käyntiin. Hyvä.